Kuntoutus tarkoittaa sitä, että kuntoutuksen ammattilaiset auttavat ja tukevat kuntoutujaa selviytymään sairauden kanssa. Laitoskuntoutus on tyypillisesti vähintään viikon mittainen kuntoutusjakso, johon sisältyy useiden eri kuntoutuksen ammattilaisten tapaamisia samanaikaisesti ja tämän lisäksi täysihoito ja yöpyminen. Laitoskuntoutus on moniammatillista. Moniammatillisuus tarkoittaa sitä, että usean kuntoutuksen ammattihenkilön palvelut on saatavilla saman katon alta. Esimerkiksi täällä meillä Maskussa voi kuntoutusjaksolla tavata samalla kertaa fysioterapeutin ja toimintaterapeutin lisäksi vaikkapa neuropsykologia, uroterapeuttia ja puheterapeuttia. Laitoskuntoutuksen tavoitteena on toimintakyvyn säilyttäminen tai parantaminen. Kuntoutusjakson tavoitteet muodostetaan aina yksilöllisesti. Yleensä jo ennen kuntoutusjaksoa on olemassa tavoitteet, jotka sitten täsmennetään jakson aikana yhdessä moniammatillisen työryhmän kanssa. Kuntoutusjakso sopii erityisesti neurologisiin sairauksiin, koska ne aiheuttavat useita samanaikaisia haittoja, kuten esimerkiksi liikkumiseen ja käsien toimintaan. Ja tämänkaltaisten haasteiden ratkaisemiseen tarvitaan moniammatillista henkilökuntaa, jotka on saatavilla kuntoutusjakson aikana. Neurologisiin sairauksiin liittyy myös usein niin sanottua näkymätöntä haittaa, eli haasteita uupumisen, mielialan, muistamisen ja vaikkapa nielemisen kanssa. Esimerkiksi meillä Maskussa on erikoistuttu neurologisiin sairauksiin ja tämän vuoksi meillä on myöskin henkilöstö kohtaamaan näitä näkymättömiä haittoja ja ratkaisemaan niiden aiheuttamia pulmia yhdessä kuntoutujien kanssa. Kuntoutusjaksolla kykenee keskittymään täysillä itseensä, kun ei tarvitse huolehtia sellaisista asioista kuin vaikkapa ruoanlaitto ja siivoaminen. Kuntoutusjakson iso anti on muiden samaa sairautta sairastavien tai samassa elämäntilanteessa olevien tapaaminen. Useimmat kokee, että on tärkeää saada vaihtaa ajatuksia ja kokemuksia muiden kanssa ja jakaa tunne siitä, ettei ole yksin. Neurologisissa sairauksissa usein myös kuntoutujan läheinen kaipaa apua ja tukea. On hyvä muistaa, että lähestulkoon kaikissa kuntoutusmuodoissa on myös mahdollisuus läheisen, esimerkiksi puolison tai muun arkea jakavan läheisen osallistumiseen jaksolle. Laitoskuntoutuksen tyypillisiä harhaluuloja on se, että kuntoutuksen kannattaa hakeutua vasta, kun on huomattavaa toimintakykyhaittaa. Näin ei kuitenkaan ole. Tyypillistä on, että kuntoutuksesta on erityisesti hyötyä kuntoutuksen alkumetreillä, jolloin kuntoutuja saa hyviä vinkkejä selviytyä arjen haasteiden kanssa. Kehottaisinkin etsimään lisätietoa ja hakeutumaan kuntoutukseen mahdollisimman varhain.